sitten vaan, joko mä aloitan. Joo. Mä luen nyt teille Naavametsän väki valmistautuu jouluun. Joulun aika on Naavametsässä kiireistä aikaa. Kuusen kerkkä Kerttu valmistelee jouluisia herkkuja yhdessä Kanervan Kaisan ja Pukuri Pauliinan kanssa. Valmiina on jo karpalomehua, katananmarjoista keitetty herkullinen joulujuoma, niin kuin kalja, ja ketunleivistä tehty salaatti. Hyvää. Mutta mustikkapuuro on vielä valmistamatta ja iso herkkutatti paistamatta. Valmisteluilla alkaa olla kova kiire, koska illalla on erittäin tärkeä tapahtuma. Kääpäkalle, Pauli Santeri, joka paremmin tunnetaan Palisanterina, ja Osman Käämi Oskari olivat tehneet koko päivän jätkän kynttilöitä ja edellisenä päivänä siivonneet Naavametsän kallioaukeaman risuista ja ihmisten jättämistä roskista. Niitä varmaan on jo paljon. Sitten koolle oli kutsuttuna koko metsän väki. Kaikki muut olivat tulossa paikan päälle paitsi Nalle-perhe, joka oli mennyt jo talveunille. Talitintit, punatulkut olivat jo eilen käyneet kyselemässä, että joko oli aika. Peuraperhe ja kauriit olivat myös tulleet odottelemaan tärkeää hetkeä. Kettuperheen isoäiti ja isoisä tulivat vaikeasti lönkytellen perille. Ja hänelle kuusen kerkkä Kerttu kaikesta kiireestä huolimatta toi pikaisesti kuuluisaa pihkavoidettaan. Kettuvaarilla on selvästi ollut lonkassa kolotusta. Pupuäiti ja pupuisä tulivat 12 lapsensa kanssa paikalle. No jo iso perhe. Ja isä moneen kertaan laski, onko kaikki pikkupuput varmasti tallella. Laskutoimitusten jälkeen isä Pupu keskittyi vaihtamaan kuulumisia muiden paikalle tulleiden kanssa. Äiti Pupun taas piti päästä kertomaan tärkeitä uutisia kettuperheen äidille. Juoruja, metsän elävilläkin. Jotkut pahanilkiset sanoivat, että juoruilemaan tultiin, niin, mutta ihan uutisia ne pupuäidin mielestä olivat. Kuusen kerkkä Kerttu tuli paikalle kantaen isoa höyryävää kattilaa, jossa ihanan tuoksuinen joulujuoma oli. Kaikki hiljennivät ihastuksesta, sillä Kertun jouluinen juoma oli kovasti otettu ja pidetty. Kerttu laski höyryävän kattilan kannon päälle ja istui Pakuri Pauliinan viereen lumeen peittämälle sammalmättäälle. Kääpäkalle toivotti kaikki tervetulleeksi ja pyysi Palisanteria sytyttämään jätkän kynttilät. Ai ne on ihanat. Pian kaikki huomasivat ihastuksesta ja huokasivat myös ihastuksesta, sillä upea tulimeri ympäröi koko aukean ja loi tunnelmaa koko juhlaväelle. Olli Orava vielä viiletti paikalle ja istatti pikaisesti ihailemaan jätkän kynttilöiden loisteessa. Onneksi ei istunut niiden päälle. Olisi häntä palannut. Kääpäkalle rykäisi ääntää ja aloitti puheen. Te kaikki tiedätte, että tänään on meidän Naavametsässämme väen suuresti odottama päivä, jolloin julistetaan eläinten joulurauha. Hetken hiljaisuus. Me kaikki toivomme sydämestämme, että joulun mukanaan tuoma rakkaus, lämpö valtaa ihmisten eläinten mielen ja auttaa saavuttamaan sisäisen rauhan.
Kaikkien eläinten ihmisten tulisi elää sovussa, rauhassa ja muistella joulun sanomaa. Aloittakaamme siis joulun odotus halaamalla toinen toistamme ja toivottakaamme toisillemme oikein hyvää joulua. Niin iloinen joukko halasi toinen toisiaan. Puput, ketut, linnut, kaikki sulassa sovussa halailivat toisiaan ja Naavametsän muuta väkeä. Pian iloinen keskustelu alkoi. Kuusenkerkka Kerttu aloitti höyryävän joulujuoman tarjoamisen. Kaikki iloitsivat yhteisestä illasta ja hitaasti leijailivat lumihiutaleet. Loistivat taianomaista tunnelmaa. Niin Naavametsän väki jatkoi juhlintaa ja myöhään yöhön asti ja kotiin lähtiessä jokaisella oli sydämellään oikea joulutunnelma. Oikein mukavaa joulun aikaa sinullekin, ystäväni. Ja muistathan sinäkin julistaa sydämessäsi joulurauhan niin lemmikkieläimille kuin metsän eläimille. Kaikille ihanaa hyvää joulurauhaa.